Ja tervehdys taas kaikille kuuntelijoille. Tänään me tullaan jatkamaan siitä, minkä viimeksi jäätiin. Eli käytetään tätä Loft-työkalua. Ja me myös opitaan, miten me voidaan muuttaa sitä mallia, mikä me saadaan tällä Loft-käskyllä tehtyä. Aloitettiin tekemällä tällainen, hommeli. Ja filletillä annettiin arvot, kuinka sitä pyöristettiin. Sitten tehdään ympyrä. Ja varmaan viime videon katsoneena tiedätte, mihin tätä tullaan käyttämään. Eli mennään Loftille. Ja napsautetaan tuosta ympyrästä. Ja nyt saatiin tällainen kahvan näköinen homma. Ja me tullaan tekemään tästä nyt tätä Loft-käskyä muokkaamalla yksinkertainen oven kahva. Pistetään tänne meidän skaalahan muutama piste. Ja tehdään vielä vähän isommaksikin tämä homma, että te näette, mitä tässä tullaan tekemään paremmin. Mutta ennen sitä vähän tästä nyt näytän, että kun vedetään tätä yhtä pistettä alas, niin huomaatte, että tuo kahva muuttuu tuolta keskeltä. Jep. Ja nyt vähän isommaksi, niin päästään hommiin. Minkähän sitä nyt tekisi. Jos sitä aloitettaisiin vaikka vähän tuolla alimman osan leventämisellä, mihinkä ruuvit tulisi kiinni, ja annetaan sille vähän korkeuttakin, ei aivan näin paljon ehkä. Tuo näyttäisi vähän paremmalta. Ja te voitte ihan minkälaisen haluatte tehdä, ja parhaitenhan te opitte, kun te kokeilette. Voitte antaa vaikka useamman pisteen ja mallintaa siitä, mutta tämä nyt on tällainen simppeli ja yksinkertainen, nopea ohje tämän Loft-käskyn käyttämiseen. Annetaan vielä vähän tälle kahvalle tekstuureja. Otetaan lukko poikes ja mennään Diffuse-kohdasta. Täältä valitaan marmorikuviointi. Ja se vedetään taas siihen ja napsatetaan tuolta, niin se näkyy meidän tässä esikatselussa. Se olisi siinä. Toivottavasti opitte taas jotain ja me tullaan näkemään taas sitten ensi viikolla. Se olisi moi!